Olen asunut yksin 10 vuotta. Vaimoni Aliisa kuoli 75-vuotiaana ja asun nyt yksin vanhassa maalaistalossamme. Lapset käyvät aina silloin tällöin, mutta suurimman osan ajastani istun olohuoneen nojatuolissa ja vain katson ikkunasta ulos. Joskus auto menee ohi. Tuona aurinkoisena päivänä aasi laukkasi ylös kuistinportaita ja tuli ikkunani eteen katsomaan minua. Sen roikkuva pää ja suuret mustat silmät saivat sen näyttämään ujolta. Kurotin kättäni avatakseni ikkunan. Kova puhuri puski sisälle ja viileä raikas ilma tuntui mahtavalta. Aasi huomasi, että ikkuna oli auki ja työnsi päänsä sisälle. Nauroin sille ensin. Aasi kuitenkin alkoi katsomaan minua ilmeettömästi mustilla silmillään. Yritin puhua Aasille. Mistä sinä, kaveri, oikein tulit? En usko, että kukaan täällä pitää eläimiä. Aasin ammottavat silmät olivat kiinnittyneet minuun. Hän katsoi minua kuin kerjäävä koiranpentu. No, ei kai se mitään. Saat olla siinä kuistillani ainakin toistaiseksi. Illemmalla lähdin keittiöön. Aiemmin Aliisa oli aina huolehtinut kotitöistä, mutta minun oli vanhalla iällä opeteltava laittamaan ruokaa itse. Tunsin itseni hyvin heikoksi. Hengästyin vain yrittäessäni kaataa keittoa lautaselle. Palasin sen jälkeen tuolilleni ja se aasi oli yhä siellä, maaten maassa. Istuin tuoliin ja olin melkein nukahtaa. Pääni osui ikkunalautaan. Aloin kuulla leikkivien lasten ääniä. Kuiskeita ja vaimeaa naurua kaikui tuulessa. Tajusin, että olin unohtanut ikkunan auki. Olin nousemassa ylös, kun näin sen aasin seisomassa pihalla. Se katsoi minua taas. Mutta sen vieressä oli nyt myös hevonen. Pistin pääni ulos ikkunasta, mutta siellä ei ollut lapsia. Vain aasi ja hevonen. Ette kai te kaksi nähneet pieniä lapsia menemässä tästä ohi? Naurahdin. Emme kyllä nähneet ketään. Hevonen vastasi pienen pojan äänellä. Me pidämme kyllä silmällä. Sanoi aasi, kuulostaen taas pieneltä tytöltä. Mutisin itsekseni. Minua alkoi pelottaa ja yritin nyt sulkea ikkunan, mutta aasi keskeytti. Voit puhua meille. Tiedämme, miten yksinäiseksi aika käy täällä. Pistin käteni alas. Se on kyllä aika yksinäistä. Eikö sinulla ole perhettä? Hevonen kysyi. No, minun vaimoni kuoli, joten asun nyt yksin. Olen pahoillani, sanoi aasi. Me voimme pitää nyt sinulle seuraa. Sen jälkeen kuulin sian röhkivän. Se tipsutteli kahden muiden viereen kuistille. Se on yksi meidän kavereistamme, aasi vastasi. Saahan hänkin tulla. Totta kai, onhan kuistillani tilaa. Kerroin eläimille tarinoita elämästäni, ja ne nauroivat minun kanssani. Toisi kuin lapsenlapseni, ne eivät koskaan kyllästyneet. Ne olivat hyvää keskusteluseuraa. Mennessäni nukkumaan, oloni oli parempi kuin viikkoihin. Päätin soittaa pojalleni. Hei poika, miten sinun päiväsi on ollut? Puhuin puhelimeen. Ihan hyvin se on mennyt, isä. Miten asiat ovat siellä päässä? Hyvää kuuluu. Eläimet tulivat tänään ikkunalleni. Eläimet? Isä, sinun eläimesi myytiin pois vuosia sitten. Nämä ovat ihan villejä eläimiä. Eikö niistä ole haittaa? Ne vain istuvat kuistillani ja juttelevat kanssani. Ne kuulostavatkin ihan sinun lapsiltasi. Siellä on yksi aasi, joka on ihan kuin Sara. Isä, onko sinun dementtiasi pahentunut noin paljon? Voi... Minun on vietävä sinut hoitokotiin.
Tule viikonloppuna käymään siellä. Ei tarvitse. Eläimet ovat uusia ystäviäni. Ne kyllä pitävät minulle seuraa. Kun heräsin aamulla, menin suoraan olohuoneeseen. Ulkona oli uusia eläimiä. Koira heltti häntäänsä ja huohotti minulle. Siellä oli myös lammas, jonka ilme oli surullinen. Hän on hereillä, koira huusi. He kaikki kuulostivat kuin pieniltä lapsilta. Aloin heti puhumaan eläimille. Unohdin jopa syödä aamupalaa tai käydä vessassa. Hei, miten teillä menee tänään? Hyvin menee, sanoi hevonen, mutta täällä alkaa olla aika ahdasta. Voisitko päästää meidät sisälle? Joo, haluamme nähdä talosi sisälle, haukkui koira. Eläimet näyttivät siltä, kuin ne olisivat tanssineet yhdessä. Päästä meidät sisälle! Ennen kuin ehdin vastata eläimille, puhelimeni soi. Lähdin vastaamaan ja kuulin poikani äänen puhelimessa. Hei isä, voisimme oikeastaan tulla jo tänään. Kuka siellä on? Me olimme puhumassa sinulle ensin, aasi valitti. Isä, onko siellä jotain lapsia? Ei, ei lapsia. Nuo ovat ne eläimet, mistä puhuin. Sinäkin kuulet ne. Isä, älä tee mitään. Tulen sinne heti. He haluavat tulla sisälle. Luulen, että minun pitäisi päästää ne. Poikani alkoi kuulostaa pelokkaalta. Isä, ei! Älä päästä niitä sisälle! Hei, älä kuuntele häntä! Röhki sika. Me olemme ystäviäsi. Voin kuulla heidän äänensä. Isä, tämä ei ole oikein. Ole nyt tulossa. Älä liiku. Ja mitä tapahtuukin, älä päästä eläimiä sisälle. Poikani katkaisi puhelun. Minua alkoi ahdistaa. Katsoin eläimiä, jotka seisoivat ikkunani takana. Hän yrittää huijata sinua, voikki aasi. Hän haluaa vaan viedä sinut pois kotoasi. Please, päästä meidät sisään, kerjäsi koira. Me osaamme olla siististi. Haluan vain istua sylissäsi. Halusin sulkea ikkunan. Koskiessani lasia, lammas käänsi päätään ja katsoi minua suoraan silmiin. Lampaan silmät olivat syvät ja mustat. Kun katsoin tarkemmin, kaikkien eläimien silmät olivat hyvin suuret ja mustat kuin yö. Pidin katsellani eläimiä tarkkana ja peräännyin tuolilleni. Istuin alas. Eläimet kerjäsivät minua päästämäni sisään. Sika, koira, hevonen ja aasi raaputtivat ikkunalautaa. Lampaan taas kuulin mielessäni. Päästä meidät sisään! Se kuulosti Aliisalta. Me tahdomme kodin ja sinä olisit mahtava isäntä, hirnahti hevonen. Sulin silmäni ja yritin rauhoittua. Puristin silmäluomieni tiukkaan ja aloin rukoilla mielessäni. En halunnut enää kuulla eläimiä. Otin askeleen eteenpäin ja paiskoin ikkunan kiinni. Vasta sitten avasin silmäni taas. Ja eläimet olivat poissa. Kuulin vain tuulen ja näin auton ajavan taloni ohi. Rauha ja hiljaisuus oli palannut sydämeeni. Hengitin hitaasti ja annoin stressin laantua. Kuulin kovaa paukutusta ovesta. Jysäyttäviä iskuja tuli, kuin sarja tuli aseesta. Ja ne olivat kovaäänisempiä kuin luodit. Ulko-oveni oli vain parin metrin päässä. Minua pelotti, koska olin varma, että ovi hajoaisi palasiksi. Tuntui, kun koputus tulisi jo päästäni. Nousin ylös, mutta koputus päättyi heti. Hivin lähemmäksi ovea. Pelkäsin, että pian koputus taas jatkuisi. Katsoin avaimenreiästä ulos ja eläimet tuijottivat takaisin niiden mustilla silmillä, joista näin myös, että ne olivat nyt hyvin vihaisia. Ne alkoivat toistaa uudelleen ja uudelleen. Päästä meidät sisään! Päästä meidät sisään! Päästä meidät sisään! Koputus pääni sisällä palasi. En pysynyt enää pystyssä ja kaaduin oven eteen.
Ääni päässäni sai huudot kuulostamaan rytmikkäältä. Huudot, jotka kuulostivat nyt demonisilta. Päästä meidät sisään! Päästä meidät sisään! Päästä meidät sisään! En voinut paeta. Korvani alkoivat vuotaa. Olin valmis luovuttamaan. Avaa vain ovi ja me lopetamme. Muista, olemme ystäviäsi, sanoi Aasi. Ryömin lähemmäs ja pistin käteni ovennupille. Käänsin ovennuppia. Oli juuri avaamassa oven eläimille, kun kuulin jotain. Poikani oli nyt pihalla ja heitti eläimiä pulloilla. Ääni päässäni katosi ja huomasin reiästä, että eläimet pinkaisivat pois ovelta. Isä, se olen minä. Avaa! Käänsin kevyesti lukon auki ja painoin kahvasta. Olin liian heikko edes tönäistäkseni vinyyliovea auki. Poikani ryntäsi sisälle ja nosti minut maasta. Hän kantoi minut autonsa etupenkille. Poikani käynnisti auton. Näin ikkunasta, että eläimet kokoontuivat autotielle. Poikani kaasutti pois, ajaen pellon päältä ohittaaksensa eläimet. Ne jäivät seisomaan sinne. Eläimien silmät seurasivat minua niin kauan kuin pystyin näkemään ne. Sen jälkeen päädyin hoitokotiin. Vaikka muistini heikkeni päivä päivältä, en ikinä unohtanut, että eläimiä ei saa päästää sisälle.